Me aloitetaan nyt pikkulinjalla, joka on myös rekry. Joo. Mennään vaan. Moi Jokke. Tässä on eka hyppyri. Toka hyppyri. Ja kolmas hyppyri. Se on siinä. Jos on joku jäätävä lätäkkö, siinä ei ennen ollut semmoista. Ei kiva. Joo, seuraava. Sitten lähtee dirttilinja kautta medium. Joo. Mennään testaamaan sitä. Joo, Jokke minä vaikka eka. Joo. Siis kukaan ei kyllä kutsuta mediumiksi. Sanotaan dirttilinjaksi tai toppeteimiksi joskus. Oh, se jää vähän vajaaksi. Tää hyppy. Ja sit one hand landing. Joo. Siinä oli dirttilinja, toi on toka vaikea täällä. Mennään seuraavaan. Eikä toka helpoin. En mä ihan varma. Mennään seuraavaan. Seuraava linja on apina-linja. Ja me vedetään se nyt. Mä en oo ikinä tehnyt suit, mut mä yritän suit tän pyörän. Hyvä veikkaa. Mäkin voisin testaa suita hovikaa. Nyt mennään hienosti. Yes sir. Ja vedetään eri linjaa. Ja tähän. Siinä oli apina-linja. Seuraavaan vaan. Nyt näytetään, jos sua pelottaa vielä apina-linja eka, joka on ihan ymmärrettävää, niin me näytetään, miten apina-linjan ekan voi skipata ja mennä silti apina-linjan loput. Hyvä. Menoks. Joo, tosiaan. Mä tiedän monta tyyppiä, jota pelottaa mitä apina-linjan eka. Tosi murto vetää tätä. Ja tää on tosi hyvä linjavalinta. Ja mennään taas loppuun. Ja apina-linja. Joo. Sit mennään seuraavaan. Nyt me ollaan Danny Deluxen huipulla ja me vedetään Danny Deluxe ja Temppostepo. Just niin. Joo, mennään. Jokke voi mennä tässä eka. Jos jollain on rahaa, niin voit puonaa mulle uudet kengät. Se on hyvä idea. Se kengissä on reiki, se on porannut ne kiinni yhteen. Ja sit tulee tämmöiset hyppyt. Tulee tää step upi. Tää on käännetty nykyään. Eli tää on tämmönen uusi juttu. Tulee kumpu. Varmaan toppukani. Seuraavaksi lähtee yksi salainen linja, joka me näytetään. Jos nää Danny Deluxen ekat hyppyt oli teknisiä, vaikeita, pelottavia ja sama, niin me näytetään miten sä voit skippaa ne ja vetää pelkästään noin 2 step-upia. Siinä herra, hieno lasi vetää eka. Mitä helvettiä? Joo. Me vaan Jokke perään. Nyt lähtee tää. Tässä pitää hieman enemmän polkea, mut ei se oikeastaan mitään väliä. Toppukani tää. Paljon vauhtia. Olisiko vippi? Joo. Se oli cheat code. Nyt me löydetään vanha klippi piiskassa, koska se ei harvi kyllä voi vetää nyt. Nyt on liian märkä eikä rullaa yhtään. Mennään. Moi Lauri. Anna sun pyörä tänne! Joo, hei hei! On! Tempustepappi ja me hypätään tommonen uusi vähän sketchihyppyri. Mä en tiedä yhtä kuka sen on rakentanut, ei kannata rakentaa semmosia. Mutta mennään hyppää sen ja vedetään temppu nyt tässä kohtaa. Tempustepap. Joo. Tää on nimittäin tosi loiva ja pieni tää hyppyri. Ja pitää ponnistaa paljon. Ja pystyy skippaamaan tästä ohi myös. Joo. Siis minä varmaan seuraavaan. Joo, seuraavaan mennään. We on a mission.